Nyt vaikeuksia saada. Pallon riisto, Markkanen menee. Mitä tekee Nuorukainen? Sanomassa, että nyt suomalaiset pysyvät pallottomina paljon paremmin puolalaisten perässä, ja siellä ei ollut vapaita pelaajia, siellä puolalaisetkin vähän meni sormi suuhun, että kelle pitäisi syöttää pallo. Tässä katsotaan, siellä on melkein oli käsi kiinni vartalossa. Tuossa ei ollut virhettä, mutta siinä olisi pienellä ajatuskatkolla, kun puolalaiset on vielä käden kiinni vartalossa, olisi voinut viheltää vielä virheen päälle. Sean Hall, yksi stoppia sitten jatkoajalle. Siinä on toive, mitä tähän otteluun halutaan. Bonitta, Sean Hall, erinomainen puolustus. Ottelu menee jatkoajalle. Markkanen lähteekö ajamaan? Syöttö Koposelle, kolmonen ilmaan. Pallo koriin, Petteri Koponen tasoittaa pelin. Pelataanko pallo Koposelle? Kyllä pelataan. Ja nyt nähdään, millä tavalla tuo piirretty kuvio toimii. Markkanen lähtee pakittelemaan Slotteria vastaan. Mikä on ratkaisu? Markkanen, kakkonen ilmaan! Lauri Markkanen! Se uskomaton pelaaja. Siinä eilen vähän laitettiin rahaa pankkiin. Nuorelle pojalle pelattiin yksi vastaan yksi tilanne. Eilen hän menetti pallon. Mitä hän tekee tänään? Pallo keskelle keksintöä. Aivan hurja suoritus. Ei voi muuta sanoa. Kaksi. Toivottavasti pallo pysyy siellä. 2,5 sekuntia. Mika Vatsiskin ratkaisu. Ratkaisu menee ohi. Jatkoaika numero 2 edessä. Lukemista 78-78. Eli jatkoaika numero 2. Salin nostaa Koposen tarjoilusta. Se ei ollut maailman kaunein kori siinä. Salin oli vähän tuollaisessa epäortodoksisessa asennossa, mutta pallo kori. Siinä käytettiin Slotterin huonoa striilipuolustusta hyväksi. Erittäin tärkeä, helppo kori. Slotter vastaan Saliin. Nappaa lelu pois. Slotter lähtee ajamaan. Hyvä syöttö Karnovskille. Ahdasta on korin alla. Vatsinski nostaa siinä haffin ilmaan. Kakkonen tällä kertaa ohi levypallossa Markkanen. Pitää tehdä koria. Ystävällisiin rautaan auttaa se, kun saattaa heiton kunnolla. Katsotaan vielä toinen heitto. Mikäli Koponen upottaa. Ratkaisu eturautaan, mutta levypallossa on Markkanen, joka kävelee vapaaheittoviivalle. Lauri Markkanen on tämän joukkueen sankari. Iso vaalee vapaa heittoviivalla. Myös jälkimmäinen uppoa. Suomi johtaa 5 pisteellä, kun 14,7 sekuntia on pelikellossa. Potti Markkanen haf. Sen toimii kuitenkin. Slotter kolmonen ilmaan keskelle. Ero 2 pisteeseen. Aika hurja suoritus, eipä voi muuta sanoa. Oli, mutta kuinka tapahtuu Koponen? Ja rikkoo kielo Koposta 2 vapaaheittoa. Tilanteessa pilpaossa Koponen missasi nämä molemmat vapaaheitot. Ja nyt se ensimmäinen menee ohi ja paine kasvaa. Puolalle ei ole aikalisää jäljellä. Nyt Suomi voisi jopa tehdä sen, että se rikkoo, pakottaa Puolan vapaaheittoviivalle, koska siellä on Slotter, joka pystyy omasta kuljetuksestaan sen 3 pisteen heiton luomaan. Ainakin Slotter pitäisi pystyä pelaamaan niin pallottomana kuin mahdollista. Ja Slotterille ei palloa saada, se menee Pulitille, joka pitää palloa. Hän lähtee hyökkäämään Tuukka Pottia vastaan. Miksi Suomi ei riko tässä tilanteessa?